No niin, sitä ollaan Turussa. Täällä olisi Kalevan kisat edessä. Huomenna perjantaina on 1500 ja sitten lauantaina 800 metrin alkuerät. Tää on semmonen juhlavuosi vähän, että mun ensimmäiset Kalevan kisat oli Turussa. Ja nyt sitten ollaan taas Turussa ja nää on mun uran 10. Kalevan kisat. Mut kutsuttiin tommoseen Kalevan kisojen mediatilaisuuteen. Siellä oli noin muutamat urheilijat, sitten toimittajat pääsi kyselemään. Siinä on vähän tommosia Kalevan kisojen ennakkoasetelmia ja sitten siinä oli monta toimittajaa silleen teki juttuja. Oli vähän tosiaan silleen jännittävää, että en mä ikinä tommosessa tilaisuudessa ollut, mutta oli kyllä hienoa päästä ja siistiä, että tuohon niinku kutsuttiin. Ai se kuvaa tulee takakameralla. Tällaisia pitää tehdä. Alright. Sitten verkkaamaan. Käsky kävi doping-testiin, eli nyt sitten mennään vähän... Aha. Joo, eihän siellä sanottiin saman tien testissä, että eihän siellä saakaan kuvata mitään, mutta personal bestin tein kyllä tässä testin annossa, että en ole kyllä ikinä antanut noin nopeasti doping-testiin. Katsotaan, jos mä jossain vaiheessa selitän vähän tarkemmin sitä, että minkälainen testi sitten on. Sain tuolta tommosen Suokin logolla brändätyn käsikäsin, niin sitä saa kuulemma kuvata ja laittaa someen, niin kuvataan nyt sitten semmonen. Pikku loppuverkka ja sitten syömään äkkiä. Päivä numero 2. Nyt on ihan kiva tosiaan, kun ei oo heti aamusta sitä 8 alkueriä, kun edellisinä vuosina on saattanut olla, että tähän aikaan olisi vähintäänkin verryttelemässä kisaa varten. Niin nyt se on vastassa iltapäivällä, niin se on ihan hyvä, että sai kunnolla nukuttua sitten ja vähän palauduttua tuosta kisasta. On semmonen tosi hyvä fiilis, kun sai lunastettua ne ennakkosuosikin odotukset tuosta tonni vitoselta ja sai silleen toteutettua sen suunnitelman mukaan. Niin väärinpäin. Tadaa, siis niinku näin. Mä oon totta kai tässä puolueellisessa asemassa, mutta jos multa kysytään, niin ehdottomasti Kalevan kisojen mielenkiintoiset alkuerät on 800 metrin alkuerät, koska jos nyt vertaa muiden lajien alkueriin, niin 800 metrin alkuerissä siinä on se taktinen elementti, mikä tekee niistä tosi mielenkiintoiset. 3 erää, aina jokaista erästä 2 ensimmäistä suoraan jatkoon. Ja sitten kun katsotaan kaikki erät yhteensä, niin niistä sitten 2 nopeinta aikaa pääsee vielä lisäksi, eli 8 pääsee siihen finaaliin. Sitten mä oon nähnyt semmosia alkueriä esimerkiksi silleen, että sama erään on sun 4 semmoista, jotka on ollut niinku kaikki aika kovia. Ja siinä on niinku oottanut silleen, että okei, tää erä varmasti lähtee vetämään vauhtia, koska sitten ne kaikki 4 pystyy pääsemään finaaliin, jos siitä tulee kovimmat ajat siitä erästä. Mutta sitten ne ei lähdekään vetämään kovaa vauhtia. Niin sitten siihen finaaliin, kun siihen mahtuu vaan 2, kaikki ruottaa siinä erässä kiriinsä, niin sitten siitä saattaakin joku ennakkoon kova pudota pois ja silleen voi tulla vähän yllätyksiä. Tai sitten jos sama erään kuin sä itse oot, niin on päätynyt 2 semmoista ennakkoon niin kovaa, että ei pysty luottamaan, että niitä voittaisi kirissä, että pääsisi siihen niin suoraan jatkopaikkaan. Niin sitten olisi vähän niin kuin lähettävä vetämään sitä vauhtia, että pystyisi sillä aikapaikoilla pääsemään sinne jatkopaikoille. Tai parhaassa tapauksessa ottaa jonkun kaveri, joka on samassa tilanteessa ja lähdette yhdessä vetämään vuorovedolla. Ja sitten siinä, niin jos käy kaikki hyvin, niin sitten sä ja sun kaveri pääsette
finaaliin, jos ne ennakkoon kovimmat ottaa ne suorat. Mä haluan tähän herää. Voiko perua osallistua? Tuossa on hirveän hitaasti juosta, kun muuta sieltä jatketaan. Haluatko vetää ensin vai jälkeen? Tarviiko olla videokameran päällä? Panuuko se Markus Teijula äsken puolella? Sanoisin, että tää kakkoserä on kaikkein kovin. Luulisin, että siinä juostaan kovimmat ajat siitä erästä, mutta katsotaan nyt miten sitten käy. Kello on sen verran, että lähdetään verryttelemään. Eilen oli kisa, niin ei tarvii niin kovaa verkkaa tehdä kuin ja lämmin keli, niin ei pidä kattaa liikaa. Siinä oli 8 alkuerät. Aika hallittu alkuerä itsellä, mutta pikkusen oli semmonen ei ihan tuoreen tuntunen jalka. Et vähän niinku eilinen olisi painanut. Mutta nyt tässä palautuminen käyntiin, että huomenna olisi sitten hyvässä iskussa. Tuossa on 3. eli viimeinen kisapäivä. 8 finaali. Koittanut vähän miettiä, että mikä olisi semmonen taktiikka, mikä niinku tässä parhaiten toimisi. Vähän jännittää. Tällä tavalla sitten menee se doping-testi. Eli kisan jälkeen sieltä mixed zoneille, minne mennään kisan jälkeen, niin saapuu testiin saattaja. Koko ajan sen testiin saattajan pitää näköyhteys tähän urheilijan, kunnes urheilija on viety sinne testihuoneeseen. Sitten tosiaan mennään sinne testihuoneeseen, jossa sitten on saatavilla juomista. Todennetaan henkilöllisyys, jollain henkilökortilla mulla oli ajokortti mukana. Sitten vaan täytetään omat henkilökohtaiset tiedot ja siihen laitetaan esimerkiksi kaikki lääketiedot, mitä on viimeisen viikon aikana syönyt. Tänä vuonna sitten luonnollisesti siinä poikkeustilanteesta johtuen niin sitten iskettiin myös kasvonaamari ja suojakäsineet sitten. Sitten siitä testi. Tai se näytteenanto. Mä ite en oo ollut verinäytetestissä, mä oon ollut vaan virtsanäytetestissä, mutta se tosiaan siis menee näin, että siinä urheilija valitsee itselleen näytepurkin. Siinä on siis useampi, mistä saa valita. Siitä valitaan 1 ja sitten sinne pitäisi saada sitä näytettä. Virtsaa vähintään 90 millilitraa. Testaa ja sitten siinä vieressä valvoo, että se näyte sinne sitten tulee ihan niinku oikeasta vehkeestä. Että mä oon kuullut semmosia tarinoita, että tässä on jonkinlaisia tekoletkujakin vähän koettu käyttää, mutta en tiedä sitten pitääkö ne sitten ihan paikkansa. Mutta sitten vaan kansi päälle. Urheilija taas valitsee jonkun, siinä on useampi boksi, mistä saa valita. Ja sieltä otetaan sitten näytepullot esiin. Näytepulloihin sitten kaadetaan se näyte sitten sen testaajan ohjeiden mukaan ja isketään korkki päälle ja ihan pikku tippa jätetään silleen, että tarkistetaan siitä, että se näyte ei ole liian laimeita. Siinä vaiheessa, kun ne pullot on sinetöity, korkit on kiinni, niin siinä vaiheessa sitten se testaaja saa koskea niihin pulloihin tai yleensäkään mihinkään välineisiin. Et tähän asti se, joka on siinä testien valvomassa, se ei saa niinku mihinkään koskea. Se vaan ainoastaan neuvoo silleen, että mitä teet ja mitä otat. Sitten laitetaan pullot takaisin noihin bokseihin ja käydään läpi, että miten tämä testi meni ja kaikki on ihan ok siellä niinku kirjallisesti. Ja testilabraan tosiaan sitten lähetetään ainoastaan semmonen, että siellä labrassa ne näkee vaan tämän numerokoodin. Ne on täysin anonyymeinä, menee urheilijat sinne testilabraan. Just lähdettiin tuosta hotellihuoneesta ja pakkasin kamat ja huomasin, että piikkareita ei ole missään. Että olen miettimään, että mihin olisi voinut jäädä, niin ainoastaan eilisen Mixed Zoneille on semmonen, mihin ne olisi voinut jäädä. Että toivotaan, että löytyisi. Jos ei, niin tekeekö jotain muuta? Jos niitä ei löydytä piikkareita, niin sitten pitää selvittää, että kuka niitä pystyisi lainaamaan. Että mä luulen, että tosiaan siinä kohti, kun mä katsoin niitä alkueriä, siinä mä tulin tavallaan itse sinne Mixed Zonelle. Sitten kun lähti vielä katsomaan viimeistä erää, niin sitten se on varmaan niin jäänyt sinne. Yleensä laittaa automaattisesti sinne pussiin, mutta nyt sitten ei ole laittanut, niin ne on varmaan siinä sekannuksessa sitten jäänyt sinne zonille, mutta yes. Piikkarit löytyy. Kyllä. Noin, loistavaa. Kiitos tukijoukoille. Mä oon käyty kuule toimitsijoiden ruokalassa ja vähän Mikkilassa ja Mixed Zonella ja
Tästäkin heti paluu takaisin arkeen, että mulla oli tossa viikolla ennen kisaviikonloppua oli silleen aika tiukka rutistus tuossa noiden videohommien puolesta, että siinä sai oikeastaan vähän keskittyä siihen, että ei niinku kuormittaisi itseensä liikaa, ettei sitten haittaisi kisaviikonloppua. Saman tien kun Turusta palasi, niin pääsee taas tekemään noita hommia lisää. Tosi upea fiilis kyllä nyt viikonlopun jäljiltä, että tuplamestaruutta lähdettiin hakemaan ja sehän siellä saatiin. Ja oli niin selkeänä ennakkosuosikkina molemmille matkoille lähdössä. Tuossa meinasi luoda vähän semmoisia paineita, että meinasi tulla vähän semmoinen epäonnistumisen pelko tuossa. Mä oon ainakin omasta mielestäni ihan hyvä kääntää ton latautumisen silleen, että se kuitenkin meni silleen aika positiiviseksi se latautuminen siihen, että niin koittiin just nimenomaan hakea siitä ennakkosuosikin asemasta sitä itsevarmuutta siihen omaan tekemiseen. Ja sillähän se menee, että se niin kuin halu voittaa pitää olla suurempi kuin pelko siitä epäonnistumisesta, että pystyy tekemään onnistuneen suorituksen. Loppukauden suunnitelmat on vielä vähän auki, että en oikein tiedä, että minkälainen loppukausi tässä tulee. Olisi kiva päästä vielä juoksemaan kovaa jossain. Tässä nyt kun tosiaan toi koronan toinen aalto on tekemässä vähän tuloa, niin se tekee tästä tilanteesta vähän taas epävarman, varsinkin noiden kansainvälisten starttien suhteen. Että katsotaan miten homma jatkuu, ja Kalevan kisat oli nyt joka tapauksessa, kun arvokisat peruuntui, niin tämän kesän tärkeimmät kisat, ja on kyllä tosi hyvä fiilis, kun siellä tuli nyt toi onnistuminen.